terve taas kaikille, se on Justus täällä ja mä just äsken katsoin tuon ja sain tuon ekan videon editoinnin valmiiksi. Ja mä vähän äskettäin pelasin samana tätä, mä hankin vähän puuta valmiiksi, mä tein tähän tällaista. Ja mä otin sen Seasons modin pois, koska se aiheutti niin paljon lagia, niin nyt tää kone pyörii ihan sairaan paljon paremmin. Ja FPS pysyy paremmin katossa. Mut sitten mulla tuli myös reidiä. Mä en ymmärrä miksi, mutta koskaan mitä on alkanut tapahtua. Miksi ei? Välillä kun mä hankin ruokaa lyön, niin nää porsaat syttyy tuleen. Ja ottaa jotain muuta sillä kylmästä damagea yhtäkkiä. Mä en tiedä miksi. Esimerkiksi nyt harmaatuinen. Nyt se otti salamasta vahinkoa. Ja kun mä en tiedä syytä, niin laittakaa kommenteissa ja kertokaa kommenteissa jos tiedätte miksi tää tekee näin. Koska mua kiinnostaa tää syy miksi tää tekee näin, mutta tässä jaksossa mä varmaan tulee peuran, mutta tosta ehkä mennään tappaamaan eka bossi. Joo, se mut. Mä varmaan myös tässä jaksossa tänään rakennan talon. Taas sähködamagea, mutta ei mua oikein haittaa. Mua vaan mietityttää, että mitä tapahtuu. Mut sitten taas tuoni upeura. Onko se tuolla? Sitten tänään ainakin tänne missä mä asun tuli lunta. Ainakin vähän. Mä oon ollut nyt kipeä, niin mä en oo voinut oikein mennä minnekään. Jonka takia mä oon pystynyt kuvata näitä videoita nyt viime aikoina. Ei. Yes! Ja mä toin tässä aikaisemmin, kun hankin puuta, niin tapoin yhden peuran. Mut joo, tänne tuli reidi. En kuollut. Mut sit mä parantelin tätä mun piikidikilvestä, koska mä haluan parantaa. Mut nyt mä en tiedä mitä nääkin on nää kysymysmerkit, mutta mä teen huusuteko. Tosta soit 4, jolloin mä menen varmaan huuttaamaan lisää. Koska mä haluan noin. Koska jos sä jätät niin tässä ruuat liian pitkäksi aikaa tohon paistumaan, niin ne palaa ja mä en oikein tykkää siitä. Koska mä haluan syödä jotain. Mä en halua syödä hiiltä. Koska en mä siis oo maistanut, mutta mun tietääkseni hiili ei maistu hyvältä. Ja kun sitä ei voi edes valhaa, niin saa syödä. Et silloin mä tuhlaisin vaan ruokaa, jos mä tarkoituksella tekisin hiiltä. Paitsi jos niin tässä kun tulee myöhemmin noi uunit ja smelterit, että mä voin tehdä paria bronssia, tinaa ja rautaa ja muuta. Niin tuohon smelteriin menee kuolia, etten saa käyntiin. Niin jos mä käyttäisin siihen kuolia, niin sit se ei olis mikään tuhlas, mutta en mä ruoka on parempaa kuin siitä tehty hiili, joka käytetään, koska sitten myös tulee hiiliuuni, jos sä laitat niin yhden puun, sä saat yhden hiilen.
Et mä vielä tulla. Myös tässä jaksossa me ehkä mennään jopa mustaan metsään. Nyt kun mulla on aikaa. Mitä se tulee? Kertokaa mulle mitä tapahtuu. No joo. Ei siitä sen enempää, mutta nyt me lähdetään seikkailemaan. Ja joo, jos te mietitte, että mä oon huijannut, että mä oon mennyt ja mä oon mennyt johonkin toiseen maailmaan, en ole. Mä en tiedä miksi toikin on tossa, koska mä olisin avannut ja vaikka mitä, jos tuohon, niin mä olisin siinä, jos mä olisin käynyt toisessa maailmassa, koska joissain näissä näkyisi karttapöytää, että mä voisin tuonne, että mä olisin avannut paljon ja muutenkin Hugin olisi tullut tänne. Sanonut mulle, että minä Toni tai munin, ja mä en nyt muista ulkoa, mutta jotain munin ekan kerran sanoi, että minä tuon sanan Jaglutin silmistä, minä näen jotain sellaista, mutta ne jotka tietää kuka munin on ja ketkä tietää kuka Hugin on, niin kertokaa mulle, laittakaa kommentteihin, kumpi on teidän mielestä parempi. Mun oma mielipide on munin, koska Hugin siitä tulee kärsimätön, se ei jaksa odottaa. Jonka takia mä tykkään enemmän muninista, siltä se ei ole vielä menettänyt sen kärsivällisyyttä. Ja jos mä näen siksi Seven kommentin, mä en tiedä mitä mä teen edes. Mä en tiedä mikä sen meemin idea on. Mä en ymmärrä sitä. Mun mielestä se meemi on vaan tyhmä. Mut jotkut tykkää, jotkut ei. Mutta mä en tykkää siitä, että mulle laitetaan mitään siihen liittyvää. Mutta jos sinne laitetaan jos kommentteihin laitetaan Sixten meemejä, ne ketkä niin tietää mikä niin 21 meemi on, menkää ja kommentoikaa sinne. Koska se on oikeasti parempi. Mut sen enempää meemeistä, missä täällä kaikki peurat on. Mä kuulin. Sinä et ole peura. Onks mä käynyt katsomassa tän hökötyksen jo? Kiva, siinä oli peuroja. Ei! Ei! Mä käänny. Uudestaan, ei. Uudestaan. Joo, ei. Käänny takas. Käänny teukäännös. Peura! Peura! Tänne näin! Ei! Kullaje! Kerää sitä staminaa. Ei. Ei. Ei, vielä yksi isku. Stop. Älä stop. Mut silti mä tarvitsin vielä 1 euroa. Jos mä rikkoisin sen mun maton, mä vaihan tän takas englanniksi, mä en jaksa olla suomeksi. Sama homma, jos haluatte Toni nähdä, että mä pelaan ohjaimella, niin sitten kommentoikaa oma mielipiteenne, haluatteko te nähdä, että mä pelaan ohjaimella vai ette. Koska mä varmaan seuraavaksi teen Minecraftia.
Et sit teillä on hyvä väli siinä kommentoida tähän ja katsoa näitä videoita. Kiva. Oh. Tarkastele ympäristöä. Sumataan kauemmas. Oi juma. Noinkin voi tapahtua. Saan vielä yhden peuran, niin jos mä saan vielä edes yhden peuran, oota, lisää tohon 3, joo se on 11. Okei, jos mä saan yhdenkin peuran taljan, niin mä saan tuoni tehtyä kypärän ja tuona nahkarintapanssarin tai mikä se olikaan, mä en muista, oota. Toni Leather Tunic. Aika ollaan. Minulla tuli nälkä, niin mulla on nälkä Toni koko ajan tässä pelissä, niin anteeksi villisika. Ei mun pitänyt tulla hakkaamaan puuta. Miksi mä puuta hakkaan? Mutta löytyy sieltä 100 puuta ja mä en valehtele. Koska mä tein näitä woodstackeja ja yksi on 50. Niin joo. Ja jos haluatte katsoa näitä videoita lisää, niin tai tulitte tähän, mutta ette tiedä millä ette tiedä millä hakusanalla mua hakea, niin sitten vaan ai niin joo, kun mulla on tää modi. Ja, kyllähän mä voisin. Mut ne... Jos haluatte katsoa, jos tiedätte mun kanavan, mutta ette tiedä millä hakusanalla, niin se mä vaihdoin sen justus-finnish-gamer. Sillä niin voitte löytää sen. Missäs toi peura on? Mä muistan tuossa siihen iso. Ei mustaa metsään. Peura. Käänny. Käänny. Hyvä peura. Noniin. Tarvisin kyllä vielä 3, 10. Jos mä saisin vielä Greydar. Mut jos mä saisin vielä 5 peuran taljaa, mä voisin tehdä myös Grudelkostovin. Mut mä haluan nyt mennä tappaan ekan bossin. Se oli ihan syvää. Ei se näytä.
Ei, mä haluan yrittää. No se pääsi karkuun, mä saatiin ainakin vähän lisää. 2 taljaa. Enää 3 tarvitsisi. Musta on mettää vei. Koska mä vihaan peikkoja ja noita karhuja. Ne on liian voimakkaita. Joo. Mitä mieltä te ootte niin karhuista? Onko ne liian voimakkaita? Se on mun mielestä niin on. Mut mä en tuu vaihtaan tämän pelimaailmaan asetuksia taikka helppousta. Mä aion pelata tän ihan ilman mitään muutoksia. Koska nyt me saadaan ainakin tää chestplate. No se ei chestplate vaan mä teen nämä. Tää on tuossa, mä en nyt muista minkä modin nää jutut on, mut joo, mä en muista sitten ollenkaan. Mut jonkun modin mitä mulla on. Mä tiedän, että mä tykkään. Ja mä tarviin arttia. Noin pois. Joo, koska jos mä saan koko setin movement speed plus 3 hyppy, pituus plus 50% hyppy, energia kulutus miinus 5, juoksu stamina kulutus miinus 5 ja juoksu plus 10. Kyllä itse asiassa haluan vähän, joten ja niistä tuli hyppä. Ai että. Ja tää mitä mä tuun nyt tekemään, niin tää on ihan normi Valheimissa. Mikä väri? Ja näin. Saatiin värjätty kyltti. Ja mä nyt varmaan laitan nämä tonne. Toi on lähempänä. Eikä tonne päin. Ja kun täällä alkaa ukkonen. Mä tykkään Valheimissa ukkosista. On ärsyttäviä. Mulla tulee märkä efekti, joka on ärsyttävä. Ja muutenkin sateet on ärsyttäviä. Ja mä menen tänne, koska tää on se, joka me löydettiin tuolla olevan Vegvisirin avulla. Mut toi me löydettiin viime jaksossa. Tai tämä.
otettiin toi ja nyt me ei niin vaihdetaan tehdä mitään modiin liittyviä. Mitä täällä alkaa saamaan? Congratulations, Mario. Return to sacrificial stones with your forsaken trophy and offer it to sacrifice to make God smile upon you. Elikkä joo, tää Magic Undead Mulla on vielä enchanting tableja. Joo, tää ei ole niin crafty. Ai niin, joo. Tää on Valheim modit. Eura. Ja se meni ohi. Se meni kaikkialle muualle paitsi siihen peuroon. Peura. Nyt. Jätän tuon peuran rauhaan. Ja otan tän mun targetiksi. Sen jälkeen mä yritän ottaa. Mä kerään noin. Mä juoksen tonne.
saatiin ainakin tää trophy. Ton mä kyllä ton lihafietoon niin ennen harjakalle mä voin. Kiitos. Ja syy miksi mä en oo merkannut tota mun kodiksi on se, että ei se on mun koti, se on mun leiri. Se on vaan sellainen niinku, missä mä käyn on hetken. Tän nyt alkupelinä ainakin. Viimeistään vuorilla teen kunnon beissi sinne vuorille. Paljon. Nonip. Täältä. You have been granted the power of Hector. Use it in times of need. Your next target dwells in the Black Forest. Go there, explore the lands, and uncover the lost treasures and the resources the Elder awaits. No niin, hei. Ja tonne päin sit Eikkelin voimaan. Ja toi antaa tuonne niin tossa on mun juoksemiseen stamina kulumisesta. Mä en oo mikään nopein. Tän tässä mä pystyn juosta kauan. Anteeksi. Täällä näin ollaan. Mä olen Hormind. Mun piti kirjoittaa Hormind, mutta mulla tuli virhe. Nyt mä oon Hormind. Oi, ai niin. Joo, tää oli näin. Mut joo, mä sanon teille, että mä saatan mennä tässä juoksussa mustaan metsään. Mut ekana nyt niin mä haluan saada tän koko setin valmiiksi näitä chestiin. Me saatetaan jopa mennä vaan suoraan Minecraftiin. Hei
Peura, stop. Peura. No, tästä me mennään mustan metsään. Au. Okei, on mua 5 päässä, mä en saa sitä pois. It's a tactical retreat! Save yourself! Mitä se seuraa mua? Joo, kiitos. Joo. Mop. On mahdollista saada ilman, jos mä suuttaan. On syytä. Lyö. Lyö. Okei joo. Sori jos mä tuon niin melkein kiljun kuin pikku Toni tyttö. Mutta kun mä pelkään noita karhuja. Peura. Tää on toi puolella. Joo, mä en voi mennä. Jaa, se sai mut märäksi. Kiva. Var. Nautit. Pääset Valhallaan, minä en. Nautit. Pääset pois täältä. Jos te ette tiedä mitä mehiläispesällä tehdään, mä voin kertoa teille nyt. Mehiläispesästä jo löytyy ekana villi, niin se, jos sä menet liian lähelle, se myrkyttää. Helpoin tapa miten saada mehiläispesät rikki on, että sulla on 10 puuta ja sä teet crafting tablein ja rikot kaiken mehiläispesän ympäriltä. Ja nyt käy näin. Ja sit sä voit ottaa se hunen ja sä saat tän green bean, jos sulla on englanniksi. Ja toinen suomeksi niin mehiläinen, josta sä voit tehdä, jota sä voit käyttää, että teet 10 puulla ja 1 green beanillä 1 mehiläispesän. Ja jos sä lyöt sitä sun tekemään mehiläispesää, se myrkyttää sut. Mut jos vihu lyö sitä, tai menee liian lähelle, se myrkyttää sen vihun myös. Siitä saa hunajaa, joka antaa todella hyvän määrän energiaa. Sitten niitä menee noihin juomaliemeen, eli noihin potioneihin. Ja tuolla teistä luolista löytyy sortlusheittimia tai englanniksi pelaajille sortlinkoreja. Sortling. Ja tolla teiltä näyttää peikot. Asia, jota sä varot, mitä?
asioita se varoittaa niin, ja pelkää tuo niin mustassa metsässä ainakin minä. Surttuu sen ytimiä. Sitten kun mä pelaan englanniksi, surtlin koreja. Voisiko joku kertoa, yrittää selittää mulle, miten niinku ne, ketkä on pelannut Valheimia todella paljon, niin pystyykö joku selittämään, miten toi se adrenaliini toimii? Okei joo. No kiitos, mä en kuollut. Sovinia. Ui. Joo, mä tulin täältä. Ghost Trophy! Oh, kiitos! Oi, ja mulla on 10. Ja sitten energia pitää syödä seuraavaksi sitä. Oi, kiitos. No niin, ja tää oli ultipuja. Mä vaan vähän pelottaa se peikko.
ahisti. En tykännyt. Okei joo, ja nyt mua ahistaa enemmän, mennään ulos. Mä odotan, että mä voin charmata sen, koska mulla on peikko ystäväni sitten. Hesterbuffy. Does it still whisper about unfinished business? What? Miksi se kuiski sen? Joo. Se ei päässyt rauhaan. Okei joo. Mulla on nyt toki paljon. Okei joo. Tää menee niin pieleen. Friendly Fire pois. Kiitos Peikko. Ei seuraa. Ei. Okei joo. Pelottaa. En halua kuolla. Toki on 50 arvoinen. Toi on 180 tai 30. No toi on nyt 85. Ja trofi on kyllä hieno. Skeleton trofilla mä tiedän, että mä en tuu tekemään mitään, sit mä otan vaan ton. Mulla on kysymys, jos haamut olis oikeita, niin pystyisiköhän ne kuolla? Ja jos pystyy, miten, koska mä oon kuunnellut äänikirjana aika paljon Soturkistoja 3. saagan kokonaan läpi ja kaikki muut ja sitten klaanin synnyn. Niin siinä miten tuo niin henget voi kuolla on se, että joko ne unohdetaan ja ne haalistuu tai jos niin ne tapetaan ihan niinku taivaassa, niin sitten ne voi myös kuolla. Mut kertokaa kommenteissa teidän mielipiteet, että pystyykö niin henget, haamut, ne, pystyykö ne kuolla ja jos pystyy teidän mielestä, miten ne kuolla, niin se, lähettäkää mulle kommenttina, että miten ne kuolis. Koska mä en tiedä miksi mulla tuli tällainen mut mua kiinnostaa, että onko oikeasti noi henget-haamut oikeita, koska kyllähän ne saattaa olla. Kukaan ei vaan sitä tiedä. Mitenköhän hypnoosi toimii? Mua kiinnostaa sekin. Se oli hyvä reissu. No, mulla tuli paljon arvoasioita ja muitakin. Sitten hyvää yötä. Nähdään taas aamulla. Katsotaan kauanko mä oon nyt tätä kuvannut.
46 minuuttia. Hyvää huomenta. Päivä 5. Mä teen nyt. Mä haluaisin tehdä Crossbowin, mutta kun mulla ei oo tarpeeksi peurantaljaa jollakin uuden bovin, en mä voi sitten hankkia peurantaljaa helpommin. Koska mä osaan paremmin käyttää crossbowia kuin bovia tässä pelissä. Mut no niin, eikö vaan peura, mutta että me saadaan tää mun vika. Tämä. Mut joo, tässä on nää charcoal clean ja smelter. Missä on peura? Missä on peura? Missä on peura? Missä on peura? Ah. No ei sitten peura. Ärsyttäviä noita peurat. Löytyy tuhas. Niitä löytyy tuhansia. Sä et peuraa tarvii, mutta sitten kun sä tarvii niitä, niin niitä löytyy 0. 2 vielä. Mä saan crossbowin, eli mä tarviin vielä 8. Koska crossbowin menee 6. Se suuta. Mulla on 2. Kotona mulla on 2. Se on 4. Lisää siihen 6. 10. Se on 8. Lasken oikein. Tuli jossain seiskaan. Ja nyt mulla on hyvä energiaviivastoinnin määrä. Sitten vielä eittelivuonna niin mä olen juoksevaa. Stamina niin nopee. Oh! Toinen tapa mitä saada mehiläispesät hyvin rikki on bovilla tai crossbowilla. Ei, mä kuulin täältä jostain. Tai jossain. Täältä joo. Mä en osaa puhua enää, mutta täältä jostain kuuluu. Seuroja kahdessa eri suunnassa. Karkuun. 8, tarvin 4. Tarvin 4. Täältä. En mä varmaan kyllä yhdistä Valheim ja Minecraft-jaksoa. Tää on vähän ärsyttävää, mutta mä varmaan joudun tehdä niin, että
mä katkaisen sitten, kun mä menen Minecraftiin. Mä lopetan tän pelaamisen, mä sammutan kuvauksen. Ja mä tuun kyllä niin. Mä ekana kyllä julkaisen tämän kun Minecraft. Mutta ostetaan nyt kuvat. Kohta tunti. Et joo, oisko tässä nyt hyvä aika lopettaa ja tuon niitä tekemään jotain muuta. Joo. Otetaanpa sitten. Peura! Ei ehkä taidu mun lähtevään pois ja ottamaan kun mä valmitan. Nyt mä kyllä sen teen. Kiitos jos katsoitte tän videon, niin muistakaa tykätä ja tilata niin jos tykkäätte ja se on moikka!